Se on moro. Me päätettiin tuota pohjoisin erankävijöiden johtokunnan kokouksessa, että panostetaan vähän tähän tuota nuorisotoimintaan. Pidetään kannustaa nuoria tähän niin metsästys- ja tämmöisen eräharrastusten pariin, niin päätettiin alkaa pitämään tuota kerran viikkoa semmoista eräleiriä nuorille. Palkattiin sitten Kantolan Markon luontopalvelut eräpolulta pitämään tätä kerhua, ja ollaan tässä itsekin tietenkin aktiivisesti mukana. Tänään on nyt ensimmäinen päivä ja olisi tarkoitus vähän nuotiohommia opetella, miten nuotiot sytytellään ja sammutellaan ja paistellaan makkaraa ja vähän semmoista toisiin tutustelua nyt ensimmäisellä kerralla ja katsotaan mitä kaikkea keksitään sitten tuota seuraavilla kerhoilla, mutta ei mitään, se kohta alkaa varmaan ensimmäisiä lapsia tulemaan ja Markokin saapuu itse pääkouluttaja paikalle, niin katsotaan mitä ensimmäisestä päivästä tulee. Ja voi huettu. Oli Iirokin täällä. Ketä ei huettu? Sua ei huettu. Mikä sun nimi on? Siellä on kaksi. Nostakaa käsi ylös reilusti, kellä ei ole puheenjohtajalle. Haluaako joku olla puheenjohtaja? Äänestän Make. Käsi ylös. Haluaisiko joku muu? No niin, tervetuloa nyt tänne kerhoon. Mäkin olen viikon, en ole nukkunut yhtenäkään yönä, kun niin jännittänyt. Eli minä olen Kantolan Marko ja olen pyytänyt monenlaisia pienpetoja ja hirviä ja päässyt karhujahtiin ja 2000 years later. Villisian pyyntiä, ilveksen pyyntiä, suen pyyntiä. 6.5 hours later. Tällä viikolla on kaksi minkkiä tuosta saatu ja on niin monenlaisia pyyntejä on. Sillä tämä metsästys onkin niin semmoinen se on niin semmoinen monipuolinen ja mukava harrastus, että täällä ei kukaan ole niin voittaja. Joku voi olla lintumies, joku tykkää olla kalalla ja joku haluaa vain olla sitten siellä luonnossa ja kulkia muuten vaan ja retkeillä ja yöpyä. Että tämä on niin laaja harrastus, että kannattaa kyllä niin kuin tutustua ja tarttua. Ja tässä olisi ekaa kerralla nyt tarkoitus, niin opetellaan nuotion teko perusteellisesti. Miten se nuotio sytytetään ja miten se sitten sammutetaan. Mutta tutustutaan niihin sitten, kun paistellaan tuossa makkarat. Mutta mä haluan nyt sanoa muutaman pelisäännön täältä kerhosta. Olokaapa kaikki hiljaa. Täällä ei saa juosta, koska meillä on nyt vaarallisen. Meillä on nuotiot tuossa, niin voi tulla vahinkoja. Ja täällä ei saa huutaa, eikä saa aiheuttaa pahaa mieltä toiselle. Autetaan toista, jos on niinkö jollakin jotakin ongelmaa, niin ryhdytään heti auttaa. Ei saa missään vaiheessa niinkö pahaa tehdä toiselle, eikä sanoa pahasti. Ja ollaan rauhassa nyt, se on vaarallista, kun tehdään nuotiot tuohon, ja niitä on ensinnäkin 5, ei kukaan hullu tee 5 nuotiota samalle pihalle. Se on vaarallista, tämä on niinkö tuutsoneissa nyt, että älkää tehkö tätä kotona. Mutta sen mä haluan nyt vielä sanoa, että rauhassa ja ei juo. Tuosta tosiaan kun laittaa tuonne puitten alle ja kuka on tulimestari? Ootko minä? Sinne vaan tosiaan
palavia tuohia ja päälle sitten pieniä puita, niin se laittaa hyvin sitten. Miltä se näyttää? Täällä on aika siistit tulee. On hienot tulee. Kyllähän ne... Se on elinikä pitenee, kun osataan makkaraa paikkaa. Nyt tässä on sillä lailla, kattokaa pappojat, niin alkaa tuo nuotio vähän niin kuin hyytyyn. Niin tätä voi tällain ottaa vähän nyt läijään tällain näin. Ja panna vaikka yksi pikku puut vielä tuohon. Niin kerkiää paistaa. On kyllä tää ihan hyvä nyt. On varmaan. On ihan hyvä. Kuuma. Sulla tippuu se makkara ihan kohta. Eli se tippuu. Ai ei tippu. Joo on tää. Tuolla on vaan ton ketsuppi, sinappi ja paperi tuolla tuolilla. Minne me tämä ollaan? Minä puhun sitä. Elikkä tässä on nyt sammutin pullo. Ja nyt kun me ollaan sytytetty ne nuotiot ja me ollaan... Täällä on isoja maanomistajia, missä te kuljette tuolla mettässä, niin mettäomistajat ei tykkää, jos te nyt te räjäytätte ne pillimehutörpöt tuollain, heitätte ne mettään. Ja sitten nuotio jää sinne palaamaan ja syttyy mettäpalo sen jälkeen. Nyt on se tärkeä asia, että se nuotio ei pääse leviämään mihinkään. Nyt jos olisi, tuuli voi yltyä, jos se alkaa pukkaamaan vaikka 12 metriä, niin tuo nuotio, kattokaapa kuin ne tulet nykki, vaikka onko pikku tuuli, niin hölpöttää tuota. Mä näytän nyt muutamia erilaisia sammutusvehkeitä. Tässä on nyt sammutinpullo. Tässä on tämmönen sokka. Jos teillä on kotona tai jossain, tämmönen, niin näitä ei saa turhaa ottaa pois, kun ainoastaan silloin, jos on tulipalo. Se on käyttökelevoto ja se on kallis, jos turhaa tämmösiä menee painelle ja voi tulla vahinko. Elikkä sokka täältä irti. Siinä on nyt sokka ja tämä on nytten tämä pullo käytössä. Sitten te tukevasti käjellä piättä tätä letkua tässä ja varovasti painaa tästä ensin, ei pohjaa asti. Vaan katsotaan, että miten käy. Aha, tällain lähteekin. Ei tarvi lyödä niinkö... Jos täysillä katsot tällain pammauttaa, niin ne lentää pitkin mettiä ja se leviää vaan. Elikkä menee tähän ja lähellä ja sievästi. Jos mulla kävi ainakin mielessä, eväsreppu on täällä jollakin. Tämmönen hätätilanne ja tämä on Inkan reppu, eikä noita välttämättä Marko epäitä kattua. Siellä ei saattaisi olla semmoista. Inkalla on juomapullo. Otetaan tämä ja... Kattokaa sitä savua, kun sä lakatte, että vajaa henkeestä. Elikkä rauhosa lähtee vaan. Toivottavasti Inkalla ja nyt on pitkä reissu ennen. Mitä sä käy, jos te kaajatte koko pullon yhteen kohti? Kato, nyt se loppu. Niin. Huomasitteko, kun mä äsken sammutin, jos panneen yhteen kohti sen, niin se loppuu se vesi. Jos se olisi ollut ainoa. Mutta onneksi Inkalla oli toinen. Siellä on vielä hiilu. Eihän tuo mitään kohti. Eikö ole mitään makkaraa? Nyt sä se Anttihan neuvosta, että vähän voi levitellä niitä. Nythän tämä niinku alkaa olla, eihän oo enää niinku vaarallinen. Sinne meni kaikki mun veet. Onko takki? Ei oo vissiin takkia joutilasta, se ei ollut hyvä konsti. Entä muu? Pokonen.
Ei meillä oo mitään kangasta. Ja viittaa vaan pois, niin sinne. Tänne tuli viesti nyt, että on mettäpalovaroitus Pohjois-Pohjanmaalla. Yhtään tulta ei saa olla enää mettässä ollenkaan. Tulee... Tähän ei oo mettä. Housut pois. Voi hyvänen aika, mitähän mä tekisin. Mä käyn hakkeen tuolta tuo. Ei kyllä uusma sinulle. Ei tässä on. Teillä ei ole mettässä mitään muuta vehettä kuin tämmönen. Kattokaapa kun joutui, saa sammuu. Teillä ei ole muuta kaveria siellä. Ei paitaa. Voi, mutta katsokaapa nyt, niin tämä oli paras, tämä oli nopea. Tämä oli paljon nopeampi kuin vaastosammuti. Onkohan tämä Pentin joulukuusi täältä, se on jouluna ollut, niin se oli onneksi jättänyt tuohon seinän viereen tämän kuusen. Jos ei tätä olisi ollut, niin se pitää kaataa puu joku tuolta. Semmonen, että siinä on tämä viuhka. Huomasitte, kuin hyvin... Pitäis kaatuu tolleen. Tämmöisellä te saatte sammuu, että millään muu. Tuo yks pallo vielä! Tuollakin on hiili. Tässä on hiili. Muistakaa nytten, tuo oli paras. Vesipullot, onneksi Inka ei suuttunut. Se olisi voinut suuttua mulle. Mutta tuo on hyvä. Jos te yksin sytytätte ja se karkaa lapasesta se nuotio, niin pätkittekö viimeistä päivää? Joo, sehän oli mukava ensimmäinen leirialoitus ja vähän vielä katella tästä, että nuo nuotiot sammuu varmasti kunnolla ja siivoillaan ne sitten ensi kerralla, kun on kunnolla sammunut, niin eikä siinä pannaan paikat kuntoon ja pysyvän kanavalla, niin et missaa seuraavia, mitä kaikkea me tällä keksitään. Muistakaa tilata kanava. Muistakaa tilata kanava.